Mä hyppään pituutta maailmanmestaruuskisoissa. Olen Ele Nikkola Tampereelta. Mä harrastan yleisurheilua. Minä harrastan lisäksi judoa, elokuvan tekemistä ja hiphopia. Lomalla on tosi kiva, läksyt ei sitä pilaa. Saunassa otan kovat leilut, kiukassa kiiseen vesi höyryt. Tein yleisurheiluun, kun isä ja äiti vei minut siskoni kanssa vehmaisten urheilijoiden treeneihin. Mun ekat kisat Tampereen ulkopuolella oli Junior Games. Ne oli ensimmäiset isot kisat hallissa. Siellä oli hienoa. Mä sain hopeaa kolmiottelussa. Kilpailemien tuntuu kivalta. Parasta on se, että kun tekee uuden ennätyksen.